Mies on erittänyt taitavasti. Vilppula poikittainen laukaus ja Larmi heiloittaa hanskaa. TPS:lle kakkosvilppula kaksikko. Tikkilä pelaa itsensä tilanteesta ulos, mutta Larmi. Larmi nappaa hienon torjunnan. Nyt tulee Alvarille Huttu ja tästä on tulossa Väyryselle maalitteko paikka. Väyrynen laukoo ja Larmi pitää edelleen lukemat tasossa. Edelleen 10 kenttäpelaajaa jäällä, jotta 6 musta paitaa. Sitten lähtee Perinilta hyvä ohjurikiekko sinne maalille. Siellä on Tomasen lyömässä. Ja kellossa ja nyt on jälleen Jypillä maali tyhjänä, 6 kenttä pelaa ja Raava uudestaan ja Larmi torjuu. Nyt oli tärkeää torjunta. Ja on antaa hyvän syötön ajan takaisin, Larmi on pitkällä, kiekko on pelattavissa. No se ei Malinen tässä onnistu, niin lisäpiste jää tänne Hämeenlinnaan. Malinen jättää rystylle, mutta Eemi Larmi laittaa patjansa eteen, HPK voittaa. Samalla HPK on täysin viisikko Mattia.
He keeps saying it's time to say farewell to your old life. You know it's only your pain and it breathe right. I just wanna die. And it echoes all around me. Sounds like this could be your final day. Oli myöskin Vallinilta hyvä peliluku tähän tilanteeseen. Nyt on paikka! Harmi torju! Missä kiekko? There used to be a reason why I'm here. My heart knows it's you, but my mind is unfair. Pari, painata syöttö, nyt on loistavasti perattu paikka Jari Soiniolle! Ja Aimi Lannin ikinen miettömätinen menetys! Ja kun Jokisen kädet käytät, menee Jokinen vaalikulmalta Kristoff! Ketävallinen teillä Armin loistava torjunta! Minäpä potkaisee Armin erinomaisesti tilanteeseen! Muuten suoraan eteenpäin, Leskinen kääntää Heponiemi! Kiekko ja Lormi torjuu! Kiekko nousee keskialueelle, Pustinen! Siitä vappaa Leskinen kiekko! Leskinen rystylaukaus ja Lormi kestää! Hienet! Kukkonen hänen pakkiparitsee. Niemen avaa pystyy, loistava paikka! Ja siinä jallitus! Ja mitä tekee? Mitä